Hello. Tässä on Ruu. Mitä teille kuuluu? Mä en oo kauhean hyvin saanut nyt nukuttua, joten mä oon tässä aikani kuluksi vähän tehnyt semmoista pientä kollaasivideoa. Vähän kaikista hassuistytyistä, mitä me ollaan kuvattu. Mä tiedän, miksi mä sen tein, mut ei oikein ollut mitään muutkaan tekemistä, kun ei nukuta. Ja tee on hyvä. Mut joo, mulla sitten aika paljon. Ja se varmaan kuuluu mun äänestäkin. Mutta en mä tiedä. Mä vaan jotenkin ei oo huvittanut nukkua. Mut ehkä mä kohta mä menen nukkuun. Kello on kuitenkin aika paljon. Mä oon tehnyt näitä iltaa myötä ja myötä. Ehkä kohta jo aamulta. Ehkä tää tästä. Tää näyttää siltä, että me oltais niinku, että tässä ei aja kukaan, kun on niin pimeänä. Ei näy, että on ketään penkittyä sukua. Kiva, kaveri. Okei, mä laitan noin lintu niinku ohi maa. Ei. Mulla on lentokoti, mä oon tottunut ihan vitusti. Yksi lai, mikä lintu se joku talitit, semmonen pieni. Ja niin kun sä vaan saa vaan tämmöön päälle. Oiko se? Kai se kuoli. En mä tiedä, mä kuunnellut ja nyt on pakko päästä kuuselle. Olihan tossa toi viereen, niin siis täällä on mun se tyhjennetty vai ei? Mä suen näinkin, että ne on häälytty todista pois. Mistä noi tuli? En mä tiedä. Tää on yks meidän... Mäkin mietin, siis mä oikeesti kuuntelin, mä olisin, että mitä pikku yrittää tyli tosta ikkunasta. Oikeesti. Niin siellä on lisää. No kun niitä on siellä no, alla. Täällä on niinku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mä tiedän, mistä vitosta noin niinku tuli, kun näitä... Niitä on tos vielä päällekkäin niinku hirveesti. Onko se on tosi, mitä se nyt yhtäkkiä lähtee lentelee vittu, kun on noin aikaisemminkin tuullut. Eihän täällä nyt edes tuule vittu. Mene. Sisälle. Apu. Tappaa. Hei, kato! Mistä toi tuli tohon? Mikä? En mä tiedä. Hei, hyi. Sä olen ollut kaikki tässä meidän ikkuna edes. Hei. Me on ollut kaikki tuolla katolla. No kun mäkin mietin, että onko ne ollut katolla, mutta nyt tuonne yhtäkkiä tuli. Katso, maskuvauva. Voidaan saada tän sisä...
This is the last one for me. Olenko minä nyt asiaton? Olet. Face. Tommonen rumpu. Tää sähkökaappikin sille. Kuka uskaltaa mennä ensin? Minä! Kameran kanssa kiva mennä. Ai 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 juu, popo. Menkat. Eiku menkää, eiku mehnää. Mennään. Täällä on lunta. Mennään. Se on roundri. Täällä on ainakin ilmastointi. Kuvaan taas näitä hautoja, koska ne on niin söpöjä. Ai, kun sattuu päähän toi kuiski. Sitten kun mennään teijalle, niin juodaan teitä.